aloitan videoon. Tässä videossa mä pelaan Vinland SMPtä. Kyllä, kuulit aivan oikein. Vinland SMPtä pelaan. IP näkyy kohta ruudulla, mutta eiköhän lähtä pelaamaan. No niin, nyt ollaan tällä servulla ja mulla on siis Iron Fulli, kyllä. Hakan tästä meille vähän puuta. Onko tässä sellainen tuo? Joo on. Eli mä ehkä voisin jonkun baseen tyylin rakentaa. Mikä tää? Joo, en tiedä. Mulla on rahaa aika vähän, mä oon köyhä. Mä oon pelannut tätä peliä vaan 1 tunnin. Ja joo, mä on pakko saada jotenkin rahaa. Ja IP on siis jossain kuvauksessa ja... Muistakaa liittyy mun DC-servulle, jos haluatte skriptatulle SMP-servulle. Joo, mä kuvaan tätä niinku joskus aamussa kello jotain 9. Mulla tuntuu, että ääni lähtee. Okei, mä tarviin rahaa paljon. Mä en edes tiedä, mistä saa paljon rahaa. Mut kyllä mä varmaan rahaa saan jostain. Jos vaan tietäisin mistä. Jos mä vaikka nyt tästä lähden tänne. Mutta jos täällä olisi mulla jotain loottia. Jos mä löytäisin timanttia, niin mä oon jotenkin aika iloinen. Kyllä timanttia tarvii. Onko toi Arni? Kyllä. Mä en siis oo hirveemmin pelaa. Mä oon aloittanut Minecraftia joku ehkä puoli vuotta sitten. Niin mä en oo silleen, niin en oo paraskaan missään PvP:ssä silleen. Mitä mä oikeesti jäppän. Mut kuitenkin. Mikä sä oot? Äijä toi hittaa paljon, okei mä kuolen. Ihan sama. Mulla ei oo ihan PvP-taidot kohdillaan. Mutta kiitos kun katsotte videoa. Muistatte, että kannattaa videosta, että oli vähän löyty video. Mutta se olisi moro.